Va. This flashbang will do nicely. Engaging Tunis. Marking a rally point. Yks Tunis. Oho. Juoksee, rakki. Kauas osuttu. Siellä näkyy päiviä. Oh, se heitti mut! Tulee se. Se heitti mut sen selkään. Vittu. Sitseli. Nyt jossain on se kaverit. Joo. Pressu! Pressu. Oh, joo, sä laittoi pressun tänne näin se. Mä lähin molotovil vittu! Noni. Joo, meni. Yks tyyppi vastas. Joo, yks lähetä. Ei lähetä. Mä oon kuolla. Mennäänkö jo niin molotoville? Alright, here we go! Leroy Jenkins! Siinä. Granaatti hyppyy läsin. Kato, Joni menee ilmaan. Jätkä jää ilmaan.